valmis heittää pari tonni kuten 35. Elämästä tulee Päätät tavata mua, saisit ihan kenet vaan. mitä meistä oikein jää, kun meitä ei oo enää. Lämmittääkö sua joku muu? Välittääkö se susta niin kuin mä? Kun meitä ei oo enää, et huuda mun perään, et soittele enää. No, mitä meistä oikein jää?